Ja Iltu. Nyt olisi muuten iltapalavinkkiä. Joo, tää on tämmönen ihan nopea, helppo, yksinkertainen. Lapsikin osaa kokata tämän. Kyllä. Aivan vallan mainiosti. Ja on muuten herkkua. Joo, kello on tuossa 9 huitteilla. Onko tarkentas? Lamppu heijastaa. Näin. Eli kohta 8:05. Joo, ja niin sanotaanpas muuten kiitokset tässä ihan alkuun. Tämmönen saatiin ihan just äsken tänään poimittuja puolukoita. Kyllä, iso ämpäri. Iso ämpärillinen ja niin täytyy kyllä sanoa, että vaikka pakkanen on täynnä, niin kyllä otin vastaan. Kun niin tää on niin hyvä, tää puolukka meillä uppoo hillona Kyllä. ja puuroina ja tämmösinä. Niin kyllä. ihan 5/5. Kiitos vaan sinne vanhemmille. Taas vaan appivanhemmille isot plussat ja 10/5. Niin. Kiitoksia teille. Meille menee, mutta meillä on tässä tämmönen iltapalaprojekti. Ja kyllä. Siinä on hoviruuan näitä lihapiirakoita. Kyllä. Ei ihan niitä parhaita mahdollisia, mutta menee. Ei. Sitten on tämmösiä Pokeni hodareita. Joo. Et tarkoitus olisi tuossa 1 kappaleet huidasta. Kyllä. Nuomariin. Sitten on rehtilihaisa nakki. Kyllä. Nuo älyttömän hyviä. Joo, tuli vaan yksi nakkivitsi mieleen. Ostin parit nakit. No, kerropas. Joo, ei. Etkö kerro? En kerro nyt. Ok. No niin, lähdetäänpä sitten perittelemään. Puoliksi pistin 1 nakin, se riittää mulle vallan mainiosti. Kyllä. Tuohon. Ja tuolla on sitten 1. No ei sinne enempää mahdu. Niin, mä ajattelin, että mä laitan nämä nyt tuohon mikroon pieneksi hetkeksi pyörimään, niin voitais sitten vähän katsoa, että mitä täytteitä laitetaan. Kyllä. Täällä on nyt sulatejuustoviipaleita ja meinasin ihan kervajuustoa, että laitan, mutta sitten kuitenkin päädyin tuohon. Tossa on enemmän makua. Niin, ja saa nää muutaman viipaleen tuolta pois kaapin perukosta. No ei ne kaikki yksi menee nyt, mutta pikkuhiljaa. Joo. Siellä on. Nyt näkyy kaikki. Tää on muuten erittäin hyvä tää kahdettu sipulirouhe. Kyllä. Tänään ostettiin tää pussi Prismalta, niin tässä on 200 grammaa ja tää maksoi muistaakseni €1,09. Kyllä. Halvin pussi. Joo, ja tää on tämmöstä oikein harmi, kun Lähikuvaa. ei oo sitä Kellastu. tuoksujuttua tässä, mutta niin kyllä tulee oikein ihana Joo. tuoksu siitä. Kyllä. Mutta minä länttään nää mikroon, niin jatketaan kohta. Kyllä. Joo, ja homma jatkuu. Siinä on nyt juusto tuolla. Sitten mä ajattelin laittaa tätä poppamiehen chiliketsuppia. Kyllä. Tää ei ole mitään tulista tavaraa, tää on semmoista, sanotaanko, että mukavan makuusta. Kyllä. Joo, Tätä ei tuo suuta polta. Joo, tätä pystyy lapsikin hyvin syömään. Että Kyllä. Helposti. molempiin vähän huirautellaan tuo. Noin. Tättärää. Tänään tuli jo 1 video kuvattua, mutta ei Kyllä. sitten laitettua. Että Joo, me kuvattiin ruokapätkä tänään, mutta yllättäen tuo meidän editointiohjelma on ruvennut reistaamaan. niin, tai kun Canonilla yritettiin, kun siinä ei ole mitään vikaa siinä kamerassa olekaan. Me on luultu, että se on Joo, se siinä. syntipukki tähän hommaan, mutta eipä se ollutkaan. Ei, vaan se on se editointiohjelma. Muuntaa se video johonkin ihme muotoon ja sitten kun sen pistää tupeen, niin se rupeaa nykiä pätkiä. Joo, tuonne vähän sen Piikelsiä. salaattia ja tohonkin nyt voi vähän laittaa. Et enemmän tykännyt tästä. Mä oon oppinut tästä tykkäämään. Se on hyvä. Tää on nyt tätä pirkana. Kyllä. Tätä nyt Herkkuja, herkkuja. Ai, tämä se ruunaa ruoan. Nyt Kalelle terveisiä. Joo. Nam nam. Nämä on muuten niin huomattavasti isompia möhkäleitä kuin monet muut. Kyllä. Nämä on Katsotaanpas. paksuja palasia, jos näkyy nyt siinä. Tommosi. Otetaan lähikuva. Joo, nämä on sillä lailla, näissä on sitä ytyä. Kyllä. No aika Tässäkin aika iso. vahvoja. Iso Kyllä. möykky, sanotaanko noin. No aika vahvoja itse asiassa. Mä nyt pistän tuohon, pistäisin tämä hodariinkin. Kyllä se Pistä sinne voi vaan. laittaa, eihän se siellä miestä pahe.
Eihän Hodari ole mitään ilman jalluja. Niin. Tuolla tuli Tampereen reissulla otettua siitä, kun mentiin R-kioskille, kun oli niin nälkä siinä. Niin joo, silloin kun mentiin sinne. Niin. Käveltiin siitä Kalevan Prismalta niin kohti keskustaa, niin sit vähän tätä hampurilaista. Kyllä. Raikkari. Ja niin käveltiin sinne keskustaan päin, niin tuli sitten tenkkapoo, kaikilla oli kamala nälä. Kyllä. Ja ajateltiin, että R:ltä pikaisesti napataan semmonen, kun niillä on semmosia aamupalasettejä siellä. Niin. No, mentiin siihen ja sanottiin, että kaikille tuommoiset, se oli välipala joku juttu. Siihen tuli kahvia ja reissumiestä olisi tullut ja olikohan joku mehu. Joo. Jotain tämmöstä, niin ei ole. Joo, ei ollut. Siinä oli joku toinenkin setti. No ei sitäkään ei ollut. Sitten mietittiin ja pähkältiin, raavittiin päätä ja nälkä yltyi. Sitten kysyttiin mitä löytyy. Joo, niin Hodaria oli. Niin. Sitten niin siinä oli niinku vaihtoehtona, että joku Krakovan nakkikohan se oli. Ja makkara. Krakovan makkara. Joo, ja sitten oli niin nakki, jossa on pekoni ympärillä. Niin totta niin kaihan me valittiin, että nakki pekonilla, niin ei ole kuin 2. 2 löytyy niitä ja 2 löytyy Krakovan makkaraa. 2 saatiin. 2 sai niinku... Kyllä. 2 Krakovan makkaraa. Onneksi Krakovan makkara ei ollut pahoa. Ei ollutkaan. Se oli ihan hyvä. Huvitti vaan se tilanne, että kun mitään ei ollut. Että kaikki oli loppu. Mä en nyt muista mikä R-kioski se siinä nyt oli sitten. Siinä no se ensimmäinen siinä, kun lähdetään sieltä Kalevan Rismalta kohti keskustoa. Niin. Onko sieltä eri semmoinen pikkunen. Sitä en tiedä. Kyllä. Tämmönen oli niinku landi. No se suorin reitti. Mutta siinä Google. on Hodari. Härkyyn, tässä tulee nälkä. Tuli vaan nyt mieleen että no oli kyllä ihan hyviä ne. Kyllä. En sano sitä ollenkaan, että että ei ole ollut hyviä ne Hodarit, mutta niin. Ne oli kyllä hyviä. Otapas siinä oli tämmöistä pekonirouhetta kuin sipulirouhetta. Kyllä. Joo, no purastaas nyt tuosta sitten ensi alkuun. Siitä vaan. Et kuvaa minun naamaa. Ei, minä naamaa kuvaan, mä kuvaan vaan tälle. Se kyllä näkyy nyt siinä kanavan tunnuksessa, mutta niin kyllä. Tykkää kuvata. Liveinä. Nytkin mä oon ihan hiestämärkä, niin siinä olisi kyllä paljon katsottavaa. No, siitä rouskasta. Nam, mikä rouske käy tuosta sipulista. Vielä parempaa tulisi, kun olisi jaksanut, anteeksi mä, niin paistaa nakit pannulla vaikka. Kyllä. Tai ei viittinyt tehdä tiskiä. Joo. Nam. Mutta toimii kyllä näin. Kyllä. Kuten... Eikä mennyt mikrossa sitkeeksi tämä. Tää on edelleen tämmöstä ihan... Joo, Påkeni tekee hyvät sämpylät. Joo. On ennenkin tullut ostettua. Pitäisikö niin. sanoa Galelle, että nälkävaroitus? Niin, maistuisiko stupettajille? Kyllä. No kyllä ainakin, no painostetaan nyt sen verran, että Kalean herkkuja katsoo, niin kyllä se nälkä aina tullut. Kyllä, arvokkaasti. Sitten on tämä toinen herkku, että no niin, täällä siitäkin. on mitä on sit, sitä no, tätä. Ja siitä lähtee. No niin, sieltä tulee jo täytteet pihalla. Joo, tästä tulee ihan mieleen lihapiirakka joskus, tää Rilliltä tuli haettua, niin kyllä. Lapsena folioon pakattuna. Kyllä. Niitä sai vielä siihen niin, aikaan. Mikähän Riitan kioski se oli tuossa siihen aikaan, kun asuttiin siinä Halmekadulla, niin siinä lähellä. Ja sieltä tuli joskus haettua. Siellä Savailan Nesteen vieressä oli paras rilli. Aina kun mä tulin töistä, niin mä kävin sieltä hakemaan meille yöpalas. Joo, semmosia pieniä. Pieniä burgereita. Paloja, niin oli niin kaikilla herkkuilla. Kyllä. Tuli siinä yhden jälkeen kotiin ja toin tullessaan burgerit ja syötiin. Haluatko maistaa? Mä en nyt syö. Et halua. En syö nyt. Mä söin sitä pizzaa äsken, niin nyt ei jaksa. Joo, eilisiä pizzajia. Niin. Joo. Mä söin niitä. Ja valkosipulia oli täynnä se koko pizza. Ei ollut muuten pihtailtu. Joo, ei ollut. Että lahjakorttia käytettiin, mitä nyt oli taas semmosia niitä pizzapassiloita. Niin 2 pizzaa saatiin ilmaiseksi. Joo, niin.
Pitihän ne käyttää pois, kun Kyllä. on kerran semmoset olemassa. Kyllä, ettei me hukkaa. Mut joo, tämmöset. Iltapalat. Joskus on laittanut vielä kananmunaa lettuakin tuonne Kyllä. lihapiirakan väliin, mutta Nyt ei ole nyt ei olisi jaksanut syödä, paistellaan. kun hyvä kun jaksaa nämä sitten, niin vetää sitä huiviin. Joo, hiki on muuten, että täällä on tosissaan, niin täällä on nyt 16,3 ulkona, mutta Kyllä. 2 tässä sisällä, niin Huhhuh. sanon Täällä minä, tarkenee. kyllä. Ja voin kertoa, mulla on huppari päällä. Joo. Vähän mietityttää tarviinko, mutta kun minä käyn tuolla ulkona välillä, niin pakko olla. Joo, mutta kyllä niin mikrossakin saa silleen, että pikaa evästä. Kyllä. Jos ei niin jaksa ruveta mitään väsäileen pannulla tai uunissa, niin kyllä mikrokin toimii. Kyllä toimii. Ihan on. Ei sitä aina tarvii pannulla paistaa. Näin on, mutta niin ei kai tässä tälle videolle sen kummempia, niin mukavaa lauantai-iltaa kautta viikonlopun jatkoa kaikille. Niin Kyllä. laitetaan Ja videot hyvetä eetteriin. tulevaa sunnuntai. Joo, että varmaan moni katsoo tän jo sitten myöhemmin, mutta niin. Näin on. Ei mitään, seuraavissa videoissa palataan. Että Kyllä. morjens. Morjes!